On kauhean yrittävät katsojat pidättää naurua. Nimittäin sitä luulisi, että Suomen hauskimmat miehet tulee jostakin tuolta Karjalasta tai Savosta, mutta se ei pidä alkuunkaan paikkansa. Nimittäin kun lähtee ajamaan autolla Tampereelle päin, niin viimeistään Hervanan kohdalla alkaa naurattaa tämä nääs jutut. Ja tässä on nimittäin, hyvät katsojat, kummelit, jotka ovat kotoisin Tampereelta päivää kaikki. Hyvä. Pieni korjaus. No. Korjaus. Kangasala. Niin, Tampere. Joo, niin, mutta siis sieltä päin. Me eletään niinku Tampereen veikkoon. Mutta eikö se on vähän Tampereetta nääs Kangasalakin? Siis No ei periaa. No ei periaa. Ei jäädä nyt tähän. Ei jäädä kuitenkaan tähän. No niin. Eteenpäin. Ja tää... Ai eteenpäin. Kiitos. Saadaan jatkaa vai? Joo. Oliko ystävällistä? Joo. Täällä on Hela, terve. Esittele itsesi. Heikki Hela, sekatyömies Kangasalta. Just niin. Ja sitten Timo. Timo Kailainen, Kangasala. Niin. Ja ammatti. Timo Kailainen. Aha, ammatti on Timo Kailainen. Hyvä. Ja Hessu. Niin. Heikki Silvennoinen, mun ammatti on, mulla on kuorma-autokortti. On. Ja ammattikoomikko vai? Kyllä, kiitos. No niin, se pitää sanoa aina vakavalla naamalla, jos on koomikko. Nimittäin koomikota ei hymyile koskaan, eihän. Ja Heikki, terve. Terve. No niin. Ja Heikki Vihinen, kummelia, teatterinjohtaja Niin. tulevaisuudessa. Niin, sinut on vastikään nimitetty Niin. Tampereen teatterin Kyllä, johtajaksi. Tampereen teatteri. Niin. Ja sitten mä kuulin, koska sinä asut tähän ammattiin? No ensi syksynä. Aha, Esko juu. hoitaa Rautasella-Ottialla. Aivan. Ja mä olen kuullut, että teille tulee tänne Tampereen teatterin niin kuin jonkinlainen kummelishow, niinkö? Joo, uuden vuoden aattona ensi ilta kummelin revyystä. Revy? Ahaa. Kyllä. Ja te kaikki esiinnytte siinä? Kyllä, se on pelleillä. Katsomaan, jonot ovat tietenkin pitkä. Niin, eikä siinä kyllä kaikki te olette tehneet myöskin elokuvaan. Kyllä. Kummelielokuva, mikä se nimi on? Kummeli kulta kuume. Ahaa, mistä se kertoo lähinnä? No eikö nimi kerro jo vähän? Ei. Ei mulle kerro Se on mitään. semmoinen kuule road-henkinen elokuva, jossa tää meidän pölhöporukka kiertää Suomeen ja etsitään vähän kulta-aaretta. Oot sitten pölhöporukka vai? Tavallaan, no siinä elokuvassa ei me muuten. Niin, ei tietenkään muuten, joo. Ja ensi ilta on koska tällä? 5. päivä joulukuuta. 5. päivä joulukuuta. Hei, saatko kutsukortin ensi iltaan? Totta kai. Katsotaan kuinka tää menee. Katsotaan, kuinka tää menee. Aletaan nyt pelaamaan. Joo. Eiköhän aloiteta kilpailua. Eikö aloita? Nimittäin hyvät katsojat, tässä on sitten niin rautainen porukka kyllä tässä kilpailuhommassa, että saapa nähdä mitä tapahtuu vai mitä? Tappio. Ja muistakaa, että 4 tonnin haaste se on elämän suola. Selvä. Kannattaako se ottaa? Kannattaa. Pidetään mielessä. Asia, ja kun kilpailu alkaa nyt. Arvata-leikkiölle pelinumerot. Virallisena valvojana toimii Aulis Mäkinen. Hyvää iltaa. Pelinumero 1, Paula. Hela vihreä, vihreä 1, Timo sininen, sininen 3, Hessu punainen, punainen 4, Heikki keltainen, keltainen 2. Ja nyt alkaa tämä jalkapallo, ja nyt mä voin sanoa sen verran, että tässä lajissa teidän ei kannata ottaa 4 tonnin haastetta, koska minä saan nimittäin varmasti 5. Mitäs kyllä mun mielestä saa 4 tonnia, jos haluaa. Saa, mutta ei kannata. Mitä se sulle kuuluu? Mulla totta kai me otetaan. No, ai, otatko vai? Otetaan. Ahaa, anteeksi. Ole hiljaa. Pelataan nyt. Kiva. No niin, pannaanpa sitten vaan turvat kiinni ja potkitaan, vai mitä? Selvä. Aika alkaa nyt. Ai. Ei lähde munasta, että kaikkia kaadat. Ei vielä 2 meni ekalle ja sen jälkeen ei mitään. Ei mitään sen jälkeen, mitä minä sanoin. Ai. 4. Hyvä Hessu. Aika hyvä. Siis hyvä. Se hyvin, joo. Vai niin, vai te odotetaan niin suuri haaste kuin itse halutaan. No hyvä on. Minä tässä nauriskelen vieressä. Aika alkaa nyt. No niin, 1. Meni sitä 1, mutta... Enemmän raivoo. Juu, raivoaine. Paine. Nimittäin, tää on raivolaji. Ai. No. Nyt on kuule 3 tiukasta. Tulee. Only 3. Nyt on pojat niitä Helan pitää saada potkia uudestaan, kun se 5 yritti eikä onnistunut, vai mitä? Kyllä. Eikö se 5 yritti? No niin. Muuten sinä olet junioritasolla yksi Suomen parhaita maalivahdista. No joo, en varmaan parhaita. Hyvä Heikki, hyvä Heikki. Painein. Aika alkaa nyt!
Aika hyvä. Hyvin. Hyvin potki, ei siinä mitään. Joo. Ei yhden kerralla. Ai. Mitä käy nyt? Ja ai. Tuli huti. Ja Kyllä. Ei ole turhaa potkupalkoissa ollut tekemistä. Kun Timo vedät noin 13 sekuntiin kaikki nurin, olet haastamassa taas 4 tonnista, kun onnes olkoon. 14 markkaa. Aika alkaa. Voitko hieman pitää pienen naurutauon tässä? Aika alkaa nyt. Elää niin, hemmetin kova potku. Vauhtia. Pitkin maata. Ei ollut huolta. Vauhtia. Voi hyvä! 4000 markkaa haastaa. Kyllä mä sanoin, että hei. Se oli se pois. Kaikkea sitä voi sattua ihmiskunnalle. 4. 12 sekuntia kuule, 2 potkulla. Jaha. Tuuria. Niin, ja haaste. 4000 markkaa. Hyvä Timo. Hyvä Timo. 4000 markkaa. Hyvä Timo. No niin, rohkeen Veikko. 12 sekkaa. Joo, 12 sekkaa. Siihen aikaan pitää konkurssi. 12 sekuntia. No niin. Siirrypäs kuule oikeastaan aika paljon sinne. No niin. Aika alkaa nyt. Aika alkaa. Nyt! No ei tullut mitään nyt. Ei pienestäkään toivoa enää. Ai, mitenkö kerkeä? Voitin 10 sekuntia, näitkö? Pitääkö tarkistaa? Voitin. Minä olen tosi eloinen. Kerta kaikkiaan. On niin kivaa. Älikä tuot niin. Joo. Kivat markkaa meni. Tosi kivaa. Kiitos ja näkemiin. Peli numero 2, pudottelu. Katsojat, kyllä minua siis niin nauratti, kun tämä Hessu astui studion ovesta sisään ja ensitöikseen sanoi, että kun nyt ei vaan mitään sattuisi. Se oli erittäin hyvin sanottu, nimittäin nyt rupeaa sattumaan, alkaa tämä pujottelukilpailu ja tässä on ollut hirveä taistelu, kuka saa Heikki Vihistä parikseen ja Timohan se voitti. Timo voitti, onneksi olkoon tästä voitosta. Eli saman pituisia. Nimittäin homma on niin, että tässä joutuu jopa kumartumaan ja nykyyhteiskunnassa ei tämmöisiä voimaponnistuksiin useinkaan enää jouduta. No niin, 3 kertaa alakautta ylös ja sitten lyötte se pöytään. Aika alkaa. No niin. Tekniikka on, pojat on treenanneet hyvän tekniikan, just noin. Tämä pari muuten voitti tämän kilpailun. Niin kuin Timo saa Heikki Viisen parikseen, niin helppoja pöytään. 12 sekuntia. Pojat, se on keskitaso on huomattavasti parempi tulos. Yleensä on mennyt yli 20 sekuntia. Tosi positiivisesti. Niin kuin keskitaso on parempi. Niin kuin nyt näette, joo. Valmiina. Aerobik seuraava. Aika, ei näpit irti vielä. Aika alkaa. Nyt! Ja nyt 12 sekuntia. Ei kun sä ei turpaa, sä ei oo. Pääsit monta kertaa. Hyvä pojat. Hyvin menee. Vielä kerran. Ja 13. Voi. Että se meni tiukalle. No niin, ja sitten voittanut pari. Timo aloittaa. Eli monta kertaa? Yksin 5 kertaa. 5 kertaa. Tulee toisinpäin. Niin, pannaan tämä kaali niin kuin kameraan. Kaali. Joo. Valmiina. Aika alkaa. Nyt! Ja 5 kertaa yksin. Sinne, kato huomasitko, sinne meni pikkusen sekaisin jo 2 kerta. Ja 3 kertaa. Ja 4. Ja 5. Se oli mahtava. Se oli hyvä suoritus. Heikki Vihinen. Viisellä menee. Katoppa niin. 5 kertaa yksin siihen 203 kertaa. Valmiina. Aika alkaa. Nyt! Joo, Heikki voittaa. Tää on siis salaman nopea ihminen. Katsokaa. Voiko olla tämmöistä 4 kertaa ja vielä 1 kerta, ja pöytään. Ja voittaja, niin on. Nyt on kyllä niin, että tämä kyllä täytyy oikein tarkistaa, että meni niin. Oliko sulla 13? Oli 30. Nyt tarkistaa varmuuden vuosta. Selvä. Ja kyllä pojat oli oikeasti, kun kaikki halusi Heikki Vihistä kaverikseen, nimittäin parashan sinä olitkin. Näin. Jo pisin, mutta notkeen muista. Ja nopein. Jees, 1000 markkaa sulle. Kiitos Timo. Valita. Voisi olla parin. Joo. Kiva. Peli numero 3, pallon heitto.
nyt kun päästään purkamaan aggressioita, saa heittää kaveria pallolla niin paljon kuin Leikkiähän tää kuitenkin on. On, leikkiä. Ja säännöt on yksinkertaisia. Sä heidät montako osumaa saat, sitten vaihdetaan pareja. Jos putot lankulta, niin heittäjä saa 2 lisäpinnaa. No niin, aika 10 sekuntia, aika alkaa nyt! Huti, huti, 1, huti, 1 edelleenkin vasta, 1 vasta edelleenkin, huti, 2, ei tullut kuin 2, no ei ollut paljon, vaihto. Ja sitten heittää Timo, aika alkaa nyt, huti, ei huti, eikö yhtä, 1 edelleenkin, 1, huti. Ja äsken pääsi Hessu-finaaliin, hän sai 2, Timo vai 1. Nyt toinen pari, Heikki heittää, aika alkaa. Nyt! 1. Oi, 1. Nyt tulee kovia heittää. 2. Ja putos 3, 4. 2 osumaa päähän. Hyvä. Ja 2 kertaa putosit, se oli 4, eli 8 pykälää sulle. Kato, kun ei jäänyt mitään jälkeen. Ei vielä. Heikillä on siis 8 osumaa, kun sait 4 osumaa 2 kertaa putosit. No niin, aika alkaa. Nyt! Huti. 1 edelleenkin, 1 ja putos takaisin, 3 on jo, putos, 3 on ja 3. Ilman muuta Heikki voitti ja sitten alkaa finaali. Ja finaalissa Hessu ja Heikki, ja muista Heikki heittää aika kovaa. Kyllä. Aika alkaa nyt, 1, 2 edelleenkin, 2, eikö tule, ei 3, 4 putos. 6. Saat 4 ja sitten vielä putoaminen, se on 6. Ja nyt se ratkee. Heikki saat siis 6 osumaa. Aika alkaa nyt. Huti, mitä? 1. Huti. 1 edelleenkin. 1, 2. Ja hei. Ylivoimainen voittaja 6. Sulla oli heitossa muuten ruutia. Oli hauska kuulla, kun Helan Namman poksatti 2 kertaa. Oli. Yes. Hyvä. Peli numero 4, Ammunta alkaa. Ja ai, että mä olen iloinen nimittäin siitä, että nyt on nimittäin semmonen ryhmä, että varmaan jokainen ottaa 4 tonnin haasteen vai mitä? Ottaa, kyllä. Ottaa. Ei taida ottaa. Niin joo. Mitä mä pelkäsin, mutta tämä Timo tällä reunalla meni lankaan. Oliko tämä lupaus? Ei ollut lupaus. Harjoituksessa 20. Aha, niin, okei. Kuka aloittaa? Nyt 4. No niin, Timo aloittaa. Joo, Timo aloittaa. Saatte myöhemmin sitten päättää haasteeseen, mutta voi, 8. Ja onko Hessu seuraava? On. Juu. Eiku Hela on seuraava. Hela on seuraava. No niin, sitä mä ajattelinkin. Joo, no niin. Kato. Tämä on pikkusen kun... Ja 8 tasapeliä vielä sitten on vuorossa Hessu. Nimittäin Timo ampui harjoituksessa pelkkiä napakymppiä, mutta hermot ei kestänyt enää sitten. Kauas alkaa keskittyä. No, 10. Ja 10. No niin, ei tarvinnut paljon keskittyä, ja Heikki. No niin. Ja Kova keskiä. täällä on nimittäin tällä kertaa arvata punaista ja musta. ei arvota. Ja muton! Ja. Siis ensimmäinen mies, joka sai laukauksen taulun, niitä ei nyt mitään viivaa siihen. Aivan saman tien vetä. Voittaja, kudaa. Tulehan tänne keskustelemaan asioista. No niin. Puhutaan niin kuin miehet tässä kato keskenämme, että rahasummia olisi valittavana useampia. Niin. 4. Mitä heidät? 4 vai? Joo. No niin, minähän tiesin. Ole hyvä. Ei, sinähän on tekas. Ja 1 laukaus vaan. Kiitos, joo. 4 tauluun. Elää ihmeessä hyvä mies. Munaa meikäläistä. Ai 9! Oi kiitos hyvä. Sulle. Kiitos sulle, nimittäin pientä toivoa on. Pientä toivoa saada 9. Siis ihan pientä toivoa tietenkin. Se vie vähän alas se tähtäin. Sä tähtäin on vähän tonne paremmin.
vuotta. Ai, pientä toivoa oli, minä sanoin. On se Sinä olet kova. sulle kiva mies. Voitko tulla ensi viikolla uudestaan näistä? Kyllä onnistuu. Otetaan semmoinen isompi haastattelua. Tervetuloa. Siis jos jää miinukselle, niin käykö 500? Eikö sinä jäänyt miinukselle? Niin, mutta siis yleensä. Sinä puhuu nyt alle sinä sai 1000 markkaa miinusta. Asia on selvä. Hyvä. Ja mitä käy? Minä puhun myös 1000 markkaa. 1000 markkaa miinusta, niin sai. Joo. Tavallaan me voidaan tehdä. Myös saa 1000 markkaa miinusta. Ja Timo Pisa käy. Timo Pisa käy. Ja taas ruvetaan vetelemään kasinoarpoja ja arvotaan kilpailijat seuraavaan Speleihin. Virallinen valvoja Aulis Mäkinen, tervetuloa ja sieltä vaan kättä kuppiin sitten. Ja siitä, niin, Vehviläinen Niko Imatralta. Niko Vehviläinen Imatralta on kilpailija numero 1 ja 2 on naishenkilö nimeltään Liisa. Merkitään mukaisesti Pertti Heiskanen Kuhmoinen. No ei sinne päin. Pertti Heiskanen Kuhmoinen. Tervetuloa nämä 2 ensi viikolla. Peli numero 5, kortinvärin arvaus. Niin, eikö se poita ole sillä tavalla, että tämmöisessä hauskassa huumoriskeitsissä huumori syntyy lähinnä siitä, että sanotaan toista kuin mitä tarkoitetaan, sitten oletetaan, että katsoja ymmärtää mitä on tarkoitettu, mutta kun ne nuijat ei ymmärrä yhtään mitään. Ne vaan syö voileipää ja juo kaljaa. Siis mitä se nyt? Siis mitä? Mä en ymmärtänyt yhtään. No ei minäkään, tää oli huumoria. Niin, kyllä. No niin, nyt käykö sillä tavalla, että tästä tulisi oikein hauska ohjelma. Sanotte toista kuin mitä tarkoitat. Aivan. Jos sanot musta, sä tarkoitat punaista. Sopii. Nimittäin näin syntyy hauskaa viihdettä. Kyllä. Hyvä, katsotaan ettei mennä sekaisin. No niin. Joo. Pitää siis tietää, onko punainen tai musta. Musta on punainen ja punainen on musta. No ei minä tiedä. Sovitaanko ne? Niin, okei, selvä. Musta. Niin oli, punainen oli. Hyvä, eikö se hauska? Joo, täällä. Näin se hauska syntyy. Joo, nyt katsotaan tämä taas. Sekin on musta. No kun ei ollut. Tämä ei ollut musta. Oli vai? Niin oli vai? Niin oli, joo. Eli sinä olet ulkona. Eikö kiva tehdä tämmöistä tosi hauskaa ohjelmaa? Musta. Ei. Ei sinne päinkään, ei ollut musta. Aivan selvä Hei, punainen. nyt kun joku rupeaa tässä vaiheessa tätä ohjelmaa vasta katsomaan, niin ihmettelee, että mitä hemmettä se puhuu. Kun sanoit musta, niin mä sanoin, että ei ollut. No, mutta pitää aina tietää, mistä hauska syntyy. Aivan varma punainen. No niin oli. Punainen se oli. Mä katsoin paidan värin. Nämä 2 ovat mukana. Te olette te kun tiedätte, niin te ette siis tiennyt mitään. Joo, kiitos. Niin. Joka tietää, ei Kyllä tiedä tää on oikein mitään. hauskaa. Punainen. Jees, kyllä, punainen oli, hyvä. Ja nyt se on kiinni. Oot voittanut jo, jos sinä et tiedä. Ja punainen. No oli. Se oli punainen, hyvä. Ja jatkuu. Niin oli, hyvä. Punainen. Jees, kato, siis te olette oikein lahjakkaat tässä, mitkä ei mitään tiedä. Oi. Ei ollut. Ja nyt on sulla mahdollisuus voittaa jo. Punainen. Jees, kato, se on punainen. Hyvät katsojat, se oli punainen. No niin, se on voittanut 1000 markkaa. Kiitos. Ja nyt haaste 2 vai 3 tonnin haaste. 2. 2, selvä. Ei ottanut 3 tonnia. Se tarkoitti 3 tonnin haaste, eikö se niin? Se tarkoitti 3 tonnin haastetta. Eikö se tarkoittanut? Niin, kun tässä menee kaikki. Niin, Aivan. Kyllä, 3 tonnia. Selvä. No niin, selvä. Punainen. Oi veli. Niin oli. Voi hemmetti, nyt mun täytyy erehtyä. Ei, se minunkin täytyy erehtyä, eikö se Niin, niin, aivan joo. Punainen! Niin oli! Ei ollut! Voi! Minä! Kato! Minä en osaa tätä, kun minä tiedän aina mikä se väri on. En mä mitenkään voi väärin sanoa. Niin. Eli 3000 markkaa. Näin. Voi hyvänen aika. Puhtaasti keskittymällä. Tämä pitää olla hauskaa, mutta ei tää... Tämä on aivan järjettömä hauska. Ei tää ollutkaan niin hauskaa kuin mä luulin tänään. Pelataanko lisää? Joo, pelataan. Kiitos. Peli numero 6, rallilaulu. Kyllä on niin rennon näköistä porukkaa, että ei ole mitään valittamista. Nimittäin on sitten hieman jännittääkin, kun nyt ajetaan autolla. Kiitos. Ja autollahan ne aina istuu ne takapenkillä ne neuvojat, niitä tässä on takapenkki ja tässä on kuskin, että antakaa hyviä neuvoja. Meidän varsinainen auto ei. Niin. Onko sulla mitään hyvää neuvoa tässä alkuvaiheessa jo tälle? Kannattaa kääntää rattia tosi paljon. No niin.
Pannaanpas taulun näkyviin ja sitten 8 vetäjät lähtee. Nyt! Tiukka oikein. Juu. Ahaa. Hienoa. Ahaa. Kyllä siinä on kyllä tässä älyko on tässä. Oi, siinä nyt tulee Pätkä hyvä. nyt on 6, 7, 8 on jo 9, 10 viivaa. Hyvä. Siis tuolla tyylillä 10 viivaa. Niin sanotaan, että on sitä. Hei, Timo. Taita. Joo, tuolla tyylillä 10 viivaa. Meni kun rennosti käsitään. Mahdollisimman paljon poljeita käydään. Nyt! Sulla on, ota mä katon silmiin. Joo, katsi on terävä. Joo, pitää muistaa, että 10 viivaa tähän sekä paras, sun pitäisi päästä pikkusen paremmaksi. Ja sitten, ei voi tulla 10, ei voi tulla kuin upari 8, juu. Upari. Niin. Sitä on mielletty. Teet U-käännöksen, aivan. Hei, Jaha. Ja Käännä Heikki lähtee. käännä rappia. Joo, rappia kannattaa. Hyvä. Rappia pitää. Nyt on täysiä koko ajan. Ai. Missä on? Taitaa olla. Täältä. Ei monta. Se on hauska. Lujaa ainakin meni. 4 tonnin haaste. 4 tonnin haaste. Täällä on vielä. No niin. Tuolla on paha pistää paremmin. Kyllä se meni siis niin päin seinään, että ei. Sait 4 viivaa. Oli kaikki pelissä koko ajan. Okei, lähtee. Nyt! Paniikki. Panilalla on kyllä paniikki. Paniikkijarrutus kohta. Ei se mene mihin. No Hyvä jalan poli. Älä nyt sano ei. eikö minä hauska rumpa? Hyvä. Kiitos. Aika parempi kuin mihin. Kato nyt, mitenkä näköisiä nämä ovat. Sinä voit. Joo, kyllä. Aivan oikein. Tulepa tänne. Kiitos. Tulepa tänne. 4. Hei, eikö sinä tarvitse enää uudestaan ajaa? Sanot vaan haasteen summan nyt. 4, 3, selvä. Kerran oli näin hyvä mies, oli 3. Okei, sinä saat 10 viivaa, niin mun pitää saada kuule 15 viivaa. Jos en saa 15, niin oot voittanut. Asia on selvä. Paniikki. No niin, hei, paina tuota pitkää syö. Tätä mä sanon, hei, ei vielä. No niin, kuva näkyviin. Koska nyt. 15 Paniikki. 15 mun pitää saada. Ai. Paniikki. Kyllä 15 tulee varmasti, tulee 15, tulee. Ai kun tulee. Niin kevyesti, kun katsoo. Siinä on sama tekniikka jalan kuin mulla. Näistä. Tuli 15. Niin. Kiitos, kuna. Adieu. Hei, kellyttää. Kellyttää, varmasti kellyttää. Vähän ehkä. Joo, mutta plus minus 0, 3 tonnin haasteista ei saa miinusta. Kiitos Ja paljon. siinä mielessä me erittäin Joo, hyvin kiitos. tänään. Näkemiin. Peli numero 7, pikapeli. Ja muistakaa nyt alkaa pikapeli, mutta muistakaa yksi juttu. Jos kiroilette, niin se ohjelma aina hylätään. Että jos häviätte, kannattaa kiroilla. Kiitos. Se ohjelma poistetaan aina ohjelmasta. Ei, No niin, semmosia. pikapeli punaispääsee jatkoon, ottakaa kortit pystyyn nyt. Jaha, ja täällä reunassa päästiin jatkoon. Siellä hei. Hei. Moi. Hei. Goodbye. No niin, ottakaa kortit nyt. Punainen pääsee jatkoon. Yes, nyt pystyy nyt. Jee, siellä, hyvä. Kiitos. Onneksi olkoon, tämä oli pikapeli, ei haasteita. Aha. Tonni sulla. Joo. Peli numero 8, hävittäjä. Niin, teidän asento on niin kuin vanhoissa valokuvissa painijoilla. Nehän oli kaikki kukavilla. No niin, nyt alkaa tämä laji, missä ruumiin painolla särjetään näitä vihreitä pollukoita. Ja olette varmaan haasteesta sitä mieltä, että 4. Ilman muuta. No niin, Heikki, 4000 haasteen mies. Tähän joo, asetus siihen ekas. Ja lähtee. Nyt! Sitten siinä meni punainen jo. Punaisestahan tulee yksi miinusta, mutta noista... Oho! Nyt, ai, ja siinä tuli.
Kuule siis noin hyvin 5. Olet kuule tähän saakka ensimmäinen mies, joka on saanut kaikki punaiset rikki. Tämä Spedespelien historiassa ei ole kukaan vielä tuohon pystynyt ennen. Ja siitä huolimatta sä olet 5. No niin. Ja sitten lähtee nyt! No niin, ja sinä sait punaisen ensimmäinen, se on toiset parasta se. Pojat ne vaan niittää sileesti. Ja voi aina nyt mennä. Tehän ootte kuule siis Tampereella päin ollaan näissä luonnonlahjakkuuksia. Joo. Ollaanko se niinku, olisi näissä silmissä jotain heittoa, että Mistä toi punainen väri? punainen ja vihreä on vähän niinku todella lähellä toisiaan ehkä. Ja 2 miestä on pitänyt kaikki punaiset. Lähtee nyt! Siis 5 on tähän saakka paras. Ja just se. Ja 3 on jo, elä nyt punaa 4 ja 5 ja vielä 1. Millään konstilla hyvä se vielä 1. No, ei puuttu. Ja nyt se Mutta se ei yhtään punasta. Ei, mutta kuulkaa, jos 2 miestä saa 5. Voittaja on se, joka on saanut ne 5 niin nopeammin kuin toinen. No niin, ja Timo. Joo. Muista nyt voittaa tämä laji. Kato, 4 tunnin Pani. kun voitat. Aivan. Pani. Jokainen. Alaspäin. Kyllä on hyviä niittäjiä, täytyy myöntää. Kerta kaikkiaan. Hyvin on niitattu, jos tuosta vielä teet kuule 2 tai 3. 3 on. No niin. Ja voittaja oli Loppuksi Hela varmaan. Kumpi sai nopeammin? Ne oli kummakin 5. Juupa niin, molemmilla 5. Pieni hetki, tarkistetaan. Tarkastellaan. Eihän se ollut edes tiukkakaan kisa. Hela voitti 2 sekunnilla. No niin, joo. No tuus tänne. Kuuntele. Sinä sait 5. Jos minun pitää saada 7, niin onko haaste 4. Sä saat sen 7. Mä tiedän. No itse saat päättää haasteen summa. Ryhmä voi olla täällä eri mieltä varmasti. Sanoo vaan mikä on summa. 3. 3, selvä. No niin. Sitten paina sitä pitkästä, kun mä olen täällä. Menee sinne, ei vielä. 3 tonnin haaste. No niin, lähtee nyt. Ei ole paremmin. Nyt sinä kävi jo noin, voi heti. Älä mene punainen, 7 siinä on jo. Meinas mennä punainen vieressä. Mä tiesin. Niin, mutta se on tasapeli. Tasapeli, 7 piti saada. Eli siis plus minus 0. Okei. Ja tähän saakka meni oikein kivasti. Plus minus 0. Plus minus 0. Oi kauhean. 0 mies. Oikein kauheeta sen. Hyvät katselijat, tässä pelien aikana on Hessulle muotoutunut mielessään filosofinen mietelause. Voitko kertoa sen? Tärkeintä ei ole voitto, vaan tappio. Oikein. Joo, kiitoksia. No niin, Hessu ja Heikki, nimittäin nyt alkaa tämä pyssä pysyminen. Ja vain 1 kerta. Kiitos. Niin. Silmät kiinni. Nyt. Jalasta kiinni. Nyt. Huomatko? Tärkeintä ei ole voitto, vaan tappio. No niin. Ei, mutta pitää olla siis mietelausensa mukainen mies. Ei siinä mitään. Selvä. Hela ja Timo. No niin. Silmät kiinni. Nyt. Jalasta kiinni. Nyt. Nyt sitä pysytään vaikka kuinka pitkään. Hyvä. Timo ei horju ollenkaan, eikä myöskään. Nyt alkaa Timolla pikkusen heittää. Ei vie. Ei, nää on muuten mahdottoma. Ja nyt se meni. Hela on finaalissa, hyvä. Timo, Heikki tänne. Ja nyt on finaali. Ja nyt on sitten finaali. Selvä. Silmät kiinni. Nyt. Jalasta kiinni. Nyt. Rauhoittu. Ja finaalikin on vain 1 kerta. Rauhoittukaa. Ja nyt Heikillä heiluu, nyt Heikki. Ja mentiin. Ja voittaja on täällä. Oletko? No niin, käytkö siihen? No niin, ja se on nyt nimittäin sitten 2, 3 vai 4 tonnin haaste. 3. Tule Heikki tuomariksi. 3 tonnia. Tule Heikki tuomariksi. Selvä. 3 tonnin haaste. Silmät kiinni. Nyt, jalasta kiinni, nyt. Ei! Sinne se meni, oot voittanut jo! Mahtavaa!
Sinä ymmärsit väärin, tärkeintä on näköjään voitto. No, kylläpäs piti hävitä. Miksi sä oppinut 4 tonnia? Niin, sano muuta. No. 3 tonnia, that's all, thank you. Ennen viimeistä peliä on vielä 1 rivi jäljellä, jolla on mahdollista voittaa täysosuma. Peli numero 10, Kynarpi. Täytyy vaan sanoa, että kyllä te olette hyvin hauskanäköinen pari, sitä ei pääse mihinkään. Jo. No. Mikä mua oikein ristiselkää paikka? Saappa nähdä, No niin. Valmiina aikaa 10 sekuntia. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, hyvä, 4, 5, 6, 7, 8, 7 vasta, 7 edelleenkin. No niin, ja 7. Ai kun siinä mentiin pikkuisen sekaisin. Joo, se jäi kuule, se jäi piähän kiinni. Jaha, täällä on niinku voittaja elkeet. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, mainiota 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8 edelleenkin, 8. No kyllä on tasasta. Te olette niinku arropuput siinä peräkkäin. No niin, ja Heikki pyörittää vaihtoa. Aivan niin, siis katsotaan aivan. Se on niinku 7, 8 tällä hetkellä. Timo ja Heikki, teillä on 7. Valmiina. Aika alkaa nyt. Okei, no niin. 8, ei kun 7 edelleenkin, no niin. 8, 9, 10. No teidän ei tarvitse. Teillä oli pikkusen niin kuin jotakin. Tiedätkö mikä meidän huono? No, koko ero. Ei se merkkaa mitään. Ei mitään. 8, aika alkaa nyt. 9, 10, 11, 13, 14, 15. Kiitos Riitti. Voittanut pari on siinä. No niin, hyvä. Ja 1 hyppy, tämä on samalla teidän haastattelussa tämä. 1 hyppy, että kannattaa panna mahdollisimman paljon. Juh, no niin mä vähän jäädytän tätä. Valmiina, aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ai. Tässä nimittäin on niin kiusallista, kun se menee sekaisin, kun ei saa mennä. Pitää hypätä sen verran hitaasti, että ei mene sekaisin. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18. Ai. Se voitit, niinkö? Joo, selvä. Tule Settu tähän. Ja haasteen summa. 4000 markkaa. 4000. Ihan totta. Pääsitkö noin paljon? 18. Sovitaan, nyt mun pitää saada 20. Sun pitää saada 200. Mun pitää saada 24, sanotaan näin. 25. 24. Mitä sä enää rupeat tinkimään, kun sä 4 tunnin haaste otti noin 18. Okei. No niin, 20, 24. 24. 20, no niin, 24. Laskis nää ääneen sitten. Okei. Huhhuh. Ai niin, pitää panna napit kiinni. Okei. Aika alkaa nyt. 1, 2, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 22, 25. 24. Mitä? 16. Ai niin, 24. Hei nyt se oli niin hilkulla mä hyppäsin niin hitaasti, täytyy tarkistaa. Hetki. Voi kauheita pojat, voi kauheita, kun mä ollut, että ei ole mitään kiirettä ja niin kuin huomasin, hyppäsin hyvin hitaasti. Ja mutta sain just sen 24, eli siis tasapeli. Toinen hyppää 18, toinen 24. Niin, se on tasapeli, kyllä, eli no money. Et joutunut maksamaan sitä tonnia. Se on hyvä, että niin, joo. Kiva, kiitoksia. Kierroksen 48 oikea rivi on seuraava. 3, 3, 2, 3, 2, 1, 2, 4, 4 ja 3. Ja mikäli tällä kierroksella löytyy vain 1 täysosuma, on voittosumma noin 1 050 000 markkaa. Ensimmäistä kertaa noin iso summa. Kohta nähdään miten käy. Ja sitten, mitä? Tämä meni niin hyvin, että tässä olisi kutsut meidän elokuvan ensi-iltaan. Ahaa, näytävä sovittaa. Kummelin kultakuuma. Kummeli kultakuuma elokuva. Joo. Jees, ja ensi ilta 5.12. 5.12. Joo.
Hei, onko kyseessä hauska elokuva? Niin, no niin minä arvelin. Kiitoksia. Ja kas niin. Niin kuin tässä teatterimiehen olette, niin unohtuisi alussa kysymättä vielä se, että menikö Tampereelle jotakin muuta mielenkiintoista tänä keväänä? Niin, siis revy tulee tietenkin. Ja sitten siellä on nuoret tehnyt aivan oivallisen nuorisomusikaalin Virko, joka menee. Siellä on iso poppo. Ai tämä työttömät vai? No siellä on myös työttömät, mutta siellä on nyt on löytynyt työtä myös teatterin puolelta heille. Ahaa. Kaupungin ja Tampereen teatterin yhteistyössä. Suosittelen lämpimästi. Mikä sen nimi on? Virko. Virko. Joo. Selvä juttu. Ei kun katsomaan. Ei kun katsomaan, se on todella. Kyllä, joo. Ja elokuviin myös. No niin, mutta miten tässä kävi tässä meidän kilpailussa? Siinä kävi niin, että 4. oli Hessu miinus 4000 markkaa. Ai. Ja 3. oli miinus 2500 Timo. Mitenkä se nyt silleen meni? Ei mitään merkitystä, rahaa on kyllä. Toinen, no rahaa on kyllä, ei se siitä ole kiinni. Miinus 500 markkaa oli Hela. Tässä on 3 Heikkiä, niin piti näitä nimiä vähän sotkea. Ja voittaja on sitten tietenkin tämä Heikki, joka voitti, 2500. Että kyllä mä erittäin tasaväkinen, mutta sanoisin kyllä hyvin hauska. Kiitoksia teille. Yksi kysymys vielä, mun mielestä niitä 4 tonnin haastetta ei olisi katsottanut. Pitää paikkansa, joo. Mutta kiitos nyt kuitenkin teille. Ja sitten katsotaan, mitä täällä muuta tapahtuu. No niin. Tällä kierroksella ei löytynyt yhtään täysosumaa.